Madam Santa, how are you? I'm very well, and I'm from Sweden. Hej, Hei, tack. kiitos. Hur mår du? Mitä kuuluu? Vinter, Talvi, snö, lumi, tomten, joulupukki, god jul, hyvää joulua. Finland, Suomi, Sverige. Ruotsi, I will not sing. Bjällerklang, bjällerklang. Oh, I don't remember the text in Swedish actually. Sorry. kulkuset, riemuin helkkäilee, talven valkohiutaleet. Ja, Good. Hyvä. hyvä.